Tervetuloa uutisraporttiin. Minä olen Tuomas Peltomäki. Tervetuloa, tervetuloa. Onpa kiva olla taas täällä. Kiitos Paavo Teittiselle, joka tuurasi minua sen aikaa, kun olin pari viikkoa syyslomalla. Lomalla johon kuului meiltä molemmilta, mitä ilmeisemmin suuret määrät siihen juomaan ja jotain, mikä näyttää erehdyttävästi vatsatanssilta. <muh> Eteenpäin, eikä palata tähän aiheeseen enää ikinä. Suomessa on ollut aivan uskomaton uutisviikko ja vaikka tarjolla oli sosiaali- ja terveysministeri Hanna Mäntylän varakas merikapteeni rakas ja petosepäily tai Helsingin huumepoliisin päällikön Jari Aarni on tunnustus siitä, että hän sai 400 000 euroa virolaisliikemieheltä, jonka turvamiehenä oli toiminut tämän hankkeessa pohjoismaisia eliittiprostituoituja arabisheikeille. Niin silti Silti kansan kiinnostuksen herätti ennen kaikkea sosiaali- ja terveyspalveluiden aluehallinnollinen järjestämismalli. All Mutta ihan äkkiä ennen sitä. Tämä viikko on ollut kiireinen uusnatsien kanssa samoihin kuviin vahingossa eksymisestä ja keskiöllä Facebookiin tuotetusta kirjallisesta ansioistaan tunnetulle kansanedustaja Olli Immoselle. Kuten saatatte muistaa, natsisympatioista syytetty Immonen erotettiin perussuomalaisten eduskuntaryhmästä vähän niin kuin nämä vuoksi. Ja tällä viikolla hän teki paluun puolueensa kansanedustajien joukkoon. Mutta kenties Immonen itse pelkäsi pahempaa, sillä hän ehti jo ilmoittaa olevansa aikeessa ryhtyä uudelle uralle. Minulla on ollut elämäni aikana kaksi haaveammattia ylitse muiden juristi ja kirjailija. Ajattelin toteuttaa toisen edellä mainitsemistani haaveista ja julkaista ensi vuoden alkupuolella ensimmäisen oman kirjani. Kirjan sisältöä en lähde tässä vaiheessa vielä tarkemmin avaamaan, mutta sen voin kertoa, että luvassa on kansallismieliseen makumaailmaan sopivaa sanomaa. Kansallismieliseen makumaailmaan sopiva kirja. Tämä on vastaus huutoosi. Sikäli jos huutosi on, me tarvitsemme tähän maahan rasistisempia keittokirjoja tai musta makkara on liian mustaa. Saamiemme tietojen mukaan kirjasta löytyvät esimerkiksi Reseptit Karjala takaisin paistille, mummon vihapullille, puhdasveriletuille ja näille lahtelaisille muffinseille. Ja tietysti siellä on myös puuro, joka ehkä ei kelpaa syyrialaisille. Keittiömestari Immosen paluu perussuomalaisen eduskuntaryhmän jäseneksi on tietenkin vahva indikaattori siitä, että kaikki tämä väkivaltainen jännite toisaalta natsihenkisten suomalaisten ja toisaalta tänne saapuvien puurovihamielisten siirtolaisten välillä on viimein purkautunut. Eikö niin? Suojelupoliisin mukaan terroristisen iskun uhka on kohonnut viime vuodesta. Suojelupoliisin mukaan turvapaikanhakijoiden määrän nopea kasvu on lisännyt äärioikeistolaisen ja ääriislamistisen väkivallan uhkaa Suomessa. Ja aivan totta, suojelupoliisi sanoi tuossa, että Suomessa eikä somessa, missä sekä äärioikeistolaista että ääriislamistista uhkaa on esiintynyt jo pitkään. Mikä on kiinnostava lausunto, jos turvapaikanhakijoita vastaan hyökätään tai näiden majoitukset yritetään polttaa Kiteellä, Petäjävedellä, Kouvolassa, Lahdessa, Lammilla ja Ylivieskassa. Niin joku voisi sanoa, että kyseessä ei varsinaisesti ole enää pelkkä uhka, vaan että ilmaisu on vähättelevä samaan tapaan kuin että Juha ei varsinaisesti ole tunnettu Pohjois-Euroopan kovimpana bilehileenä tai että on mahdollista, että historia ei pidä Stalinia maailman symppiksimpinä tyyppi. Mitä mieltä sinä olet, sisäministeri Petteri Orpo? Ehkä se suuri uhka on se, että konfliktit kantasuomalaisten ja turvapaikanhakijoiden välillä, erityisesti näillä vastaanottokeskuspaikkakunnilla, niin ne on, ne on kasvaneet. Konfliktit kantasuomalaisten ja turvapaikanhakijoiden välillä. Kun rasistit yrittävät polttaa alaikäisiä turvapaikanhakijoita elävältä, ehkä sitä ei kannattaisi sanoa konfliktiksi. Vähän kuin sanoisin, että Freddy Krugerilla ja Elm Streetin nuorilla oli konflikti. Mutta tilanne siis on erittäin vakava ja mennyt supojen mukaan aina huonommaksi. Me julkaisimme noin puolitoista vuotta sitten, kesäkuussa 2014, terrorismin uhka jonka pääviesti oli siihen asti sen Suomen erittäin matalan terroriuhkan nousu. Okei. Okay. Terroriuhka on siis ollut erittäin matala ja jo vuosi sitten suojelupoliisi kertoi uhkan nousseen. Huolestuttava kehitys, mutta jatka toki. Ja arviomme nykytilanteesta on se, että Suomeen kohdistuva terroriuhka on edelleen monimuotoistunut ja on kohonnut tasolta, jolla se oli kesällä 2014. Eli jo vuosi sitten kohonnut terrorismin uhka on kohonnut edelleen. Turvapaikanhakijoiden määrä on kasvanut moninkertaiseksi. Ja tällä määrän kasvulla on meidän arvioimme mukaan merkittäviä vaikutuksia Suomen sisäiseen ja, ja kansalliseen turvallisuuteen. Merkittäviä vaikutuksia sisäiseen ja kansalliseen turvallisuuteen nyt on tosi kyseessä. Älkää kierrelkö. Kertokaa, kuinka peloissaan pitää olla. jodi joditabletit turhaan perunko luotiliivien tilauksen? muslimiksi? Haluaisin niin pitää esiin ahkani. Supon arvio mukaan konkreettinen uhka on Suomessa yhä matala. What? Eli mitä sanotte on... Pitäkö teillä pelätä? Ei, tä, ei tarvitse pelätä. Tässä tehdään tiivistä yhteistyötä viranomaisten kesken. Eli siis turvapaikanhakijoiden joukossa Suomeen ehkä tulleiden terroristien kanssa, ehkä jonkinlaisessa kanssakäymisessä olleiden henkilöiden muodostama uhka on merkittävä. Ja sitä se varmasti on. Mutta ei kuitenkaan niin merkittävä, että kannattaisi mitenkään huolestua tai mitään. No hyvä. Mutta mitä sitten nuo ihan oikeat iskut, siis murhapolton yritykset ja muut, mitä te niille ajattelitte tehdä? Suojelupoliisin päällikkö Antti Peltari. No totta kai se on huolestuttavaa, jos tällaisia väkivaltaisia <coughs> tai tuhopolttoiskuja ja muita muita tehdään. Ja to, toivomme, että näin ei, tietenkin, että näin ei tapahtuisi. Joo, eli sitten siis toivotte, että voisiko murhapolttajat ehkä murhapoltella vähän vähemmän. Vähän sama kuin käyttäisi rukousta ehkäisykenona tai hoitaisi kivessyöpää sivelemällä moniaan voimakristalleilla.